Myös vaimokullat, pannaanpas pilikit nyt killumaan. Pilikille, villet ja ullat, et vartio pilikkiä killottaa. Joopas ei joos. Viikko jouluaattoon 17.12. ja oltiin Pypin järjestämässä kinkkupingossa, kinkkupilikeissä tuolla kalastamassa ja oli kyllä saatana, että oli tuulinen keli. Tuossa on mun ja Jespa ahvenet. Allekirjoittanut peräti voittotulos yli 700 ja Jespalla 600 ja Juusolla taisi olla 300 jotain. Pitää kaivella sitten, kunhan tulee nuo tulokset tuonne netiin. Peräti minäkin voitin tuo nelossijalla Pyhiksä Pypiin vuosikalenteri 24. Tämmöset. Onhan tuossa jonkin verran sinttiä, että pitää nölykästä niitä. Tässä Juuso sanoo, että kun nyt se pitkään puhuttu nölykykilpailu. No niin. Tää lyöt panokseksi. Saat 10 kertaa enempi sitten. Jos voitat. Vaikka vitosella. Että on, saatana saat 50 jos voitat. Mulla on kässi ja 10 näkyy olevan, vaan kai sitä nyt luottoa tulee, että automaatilla käydään sen jälkeen, jos voitat. Sä et ole pitkä aikaa, minä en kyllä haluat harjoitella. Ihan sama. 2, 3. No sä voit harjoitella muutaman ja olisiko 5 kappaletta, kumpi nopeampi, niin se on voittaja. Okei. No harjoittelu homma on nyt menossa. 3 kohdalla haluat harjoitella. No niin, saat harjoitella ja sitten laittaa 5 kipaletta ja Jespa ottaa aikaa. Vai mitä? Saat olla ajanotto kautta tuomarit hommissa. Tärkeä homma. Ei kiinnosta, vaikka pääsit kuitenkin siellä kilpailussa. No niin, ajanottaja on täällä valappaana. Juuson valihtamat, miten valihtamat 5 kappaletta ahvenia ja valmiit kalat tonne sitten. Ja tässä on omavalintaiset työkalut ottamassa, että saa käyttää mitä haluaa. Ja ei siinä oikeastaan asento 5 kappaletta ahvenia nylkykuntoon laita saa suorittaa ja Jesse antaa lähtökäsky. Aika alkaa nyt. Semmonen taktiikka. Pitänyt melkein ottaa 10, niin sitten olisi ollutkin hyvä paistaa. Sinne tuli 1 kappale. 1. Mitenkäs Jesse sanoo väliaikoja? Paljon mennä? 40 sekkaa. Sehän on reilusti alle minuutti per luurius. Joo. Ahvenelta paitaa pois. Nyt olisi 2 kappaletta, 2 stykkää. Reilu minuutti. Missä sitten? Pilikille, villet ja ullat, Eetu jo pilikkiä killottaa. Pilikille, myös tyttökullat, pannaanpas pilikit nyt killumaan. Syöttinähän pilikissänsä käyttää silmää muikun. Reijän kairaa siitä nykyttää. Kunniaksi nykäisynkin ottaa pienen tuikun. Muuten saattais kylmä kyllä. Lähtee masua auki ja suoraan.
aikana? Vajaa 3 minuuttia. No niin. Pitääpä ruveta valikoimaan nollaan koneet. Paikallaan valmiit nyt. No niin. Naps. Näkkäitä eri taktiikkaa kuin Juuso. Mulla on salainen ase. Mulla on tereutetut saakset, missä on. Tarvii vasta työkalua. Hei. Kato, tästä samalla työkalulla kaikki hommat. Nyt maa pääpoikki suolet. Juuso ei onneksi huomannut tätä. Vähän bluffia. Tervetuloa saakset. Suunnittelee protestia. Vähän esittäisi huijaamalla. Viimeistä liian paljon aikaa. Minuutti 3. Minuutti 3. Huijaa. No nyt ei oikeastaan voi jo vähän nostella suksen sauvoja ilman kun tullaan maaliin. Nyt ei ole näin kiirettä. Katoppa. Paalikameraan. Paljon millä aikaa? Vajaa 2. Vajaa 2. No niin, mitäs tuomari sanoo, kumpi voi? Sinä. Jaa, vähän vai. No niin, ei tarvinnut lähteä automaatille hakkeen Juusolle 50, mutta nyt se niin seuraavan kerran muistaa. Katoppa, kun mä oon sakset teroittanut tämä toisen puolen, niin tällä on hyvä ottaa sieltä ahvenelta se nahka pois. Juuso ei hoksannut, en puhunut mitään. Mä oon tehnyt Fiskarsseista tämmösen special tooli. Vielä voi kyllä terottaa tylsynyt, kun mä tuossa viikolla nyljökäsiä harjoittelin saunalla. No niin, päivä.